Terve. Se on Raatukainen tässä. Ja A, että. Nyt ollaan harvinaisten fiilisten äärellä. Hyvin harvoin on elämässä yhtä aikaa siistiä ja sitten samaan verran samaa aikaa ahistaa. Ne harvat hetket yleensä liittyy hyvin vahvasti tämän kyseisen pelisarjan julkaisuihin, varsinkin tuohon edelliseen seiskaan ja nyt demon perusteella myös tähän kahdeksikkoon. Eli Resident Evil Village. Järjestyksessä on kahdeksas Resident Evil, lyhyt historiikki meikäläisestä ja tämän ja tästä pelisarjasta löytyy tuolta alta, mikä minun suhde tähän pelisarjaan on. Ja nyt edellisestä oppineena lätinet sikseen suoraan asiaan Raatukaisen läpipeluu Resident Evil 8 lähtee tästä. Tervetuloa mestoille. Ja suoraan päästään sitten tähän, että kyllä harkitsin todella voimakkaasti lähtisinkö suoraan hardcore-hommaan, mutta jos peli on niin hyvää, mitä siitä pikkusen on jo ennakkoon kuullut, niin mielellään jätän pikkusen myös uudelleenpeluarvoa siinä, että kenties sitten striimin puolella hardcorella. Plus halutaan tästä läpipelusta kuitenkin jollain tavalla myös joutuisa, kuin että minä neljän osan verran hankaan yhtä bossia. En tietenkään takaa, etteikö niin tulisi käymään myös standardin vaikeustasolla, mutta anyways, moving on. Not what I expected. Long ago, a young girl went with her mother to pick berries for her father, who was hard at work. But the forest greeted them with a dark, cold silence, the bushes empty. Yet determined to find the berries, the rascal broke free from mother's grasp and vanished into the trees. Mother's worried cries faded fast as the girl ran on, over vine and under branch, and into the forest deep. Feeling strange eyes upon her, the girl recalled mother's scary bedtime tales, and her throat became bone dry. Then the bat lord appeared. He greeted her warmly and picked his own wing. Come, child, quench your thirst, he said. So she drank the thick, dark blood and smiled with joy. Veikata, että hänen ääni näytteli ensin kyseessä. Menacing storm clouds loomed, and the air turned bitingly cold. The girl was shivering in her thin clothes. Then a dark weaver appeared, and with a click of his fingers, crafted mist into a beautiful dress. Come, child, warm yourself, he coaxed. So she clothed herself and smiled with joy. Across waters deep and ominous she went, hoping a boat she found would carry her home. But hunger's grip tightened and her heart grew heavy. Then the fish king appeared and offered one of his many fins. Come, child, eat your fill. So the girl ate and smiled with joy once more. Continuing on, she soon entered the forest's dark heart. Then an iron steed appeared, bearing a beautiful golden gear. The creature said nothing as the girl approached and snatched what she thought was another gift. The horse grew angry and summoned the other monsters. Terror filled the girl's heart as the wild wind rose around the beasts. Suddenly, a witch appeared, dark, yet regal. Tämmönen painajainen ennen joulua. Feelingki. Gifts we gave, but more you took, she snarled. Hey, what do you know? So more in turn is due. In a blink, the girl was trapped inside a mirror. There. She's asleep. What is with the creepy story? She's only 6 months old. Woman at the store said it was traditional. A local tale. Besides, Rose doesn't seem to mind. Because she doesn't understand it, thank God. We moved here so that she wouldn't have to deal with any of that, remember? There's nothing wrong with my memory. Pikkusen flashbackia tuli tuosta äänenpainosta. It's not... Never mind. I'm sorry. But I'm not paranoid. I'm just cautious. Then, go cautiously take your daughter to bed. I'll finish dinner.
Rose. Your mother doesn't want to remember it. I can't blame her. Did you say something? Nothing. I'll put her down. I put her down. Okei. Okay. Päästiin ohjaksiin. Previkka näyttää voimakkaasti siltä, että joudutaan ehkä asetuksia vähän ruklaamaan. Tämähän tosiaan lähti, kun tämä on PC-alustalla, niin ihan hirveästi en ole kerennyt asetuksia säätämään, enkä myöskään halunnut niitä ennakkoon säätää, että kaikki olisi mahdollisimman autenttista siinä, että minä näen asiat yhtä lailla ensi kertaa kuin varmasti osa teistä. Eli jos siellä nyt stutterointia pätkimistä huomaatte videossa, niin säädetään sitä ihan viimeistään tässä ensimmäisen ja toisen osan välissä. Älkää, please, soitelko nyt! Yläkertaa ahistaa. No, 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 no. You're there. It's like I said to your mom. That book's too scary for you. En vie sua vessaan nukkumaan. No, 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 no. Almost there, honey. Onko tämä sinun huone? Jee. Ja totta kai sä nukut vielä meidän huoneessa. Totta kai. Yes, yes. There you go, sweetheart. Don't you worry. I'll be right downstairs. Daddy won't let those weird fairy tale monsters get you. Ja kuinka sitten kävikään? Tosiaan, jos edellinen peli ei ole tuttu, niin edellisessä pelissä tavattiin jo Ethan, jolla tässä pelataan, ja Mia, hänen vaimonsa, joskin vaimo oli suhteellisen heikossa hapeessa läpi tuon seiskaosaan. Is she okay? Sleeping like a, well, like a baby. That smells good. What's that? Oh, hands off, mister. It's churba de legum. It's a local recipe. Wow, you've gone full native, haven't you? Local wine, too. But if you're gonna keep sulking all evening, maybe you shouldn't have any. You really have to stop worrying. It's just finding you in Louisiana, the pregnancy, Chris moving us here. Military training, it all happened so fast, you know? Well, at least we're all together. You, me, Rose. Now, everything's gonna Seriously, be- Seriously? Think we can just forget about what happened in Louisiana? It happened so long ago. I don't understand why you are so- What? Mia, get down! Mia! Mia, oh God. Chris, what the hell? Sorry, Ethan. Red for the rest, no! Anteeksi, red for the Chris. What? Hupsista. Why? Hello. Go move. All clear. Rose? What the hell are you doing with my daughter? Package secure, sir. Package secured. No, niinpä niin. Ethan, no. Rose. Get him.
Hey, Doc. Hello, Mr. Winters. I've got your daughter's results back, and I'd like you to come in to talk about them. How about next Thursday, 4 o'clock? No problem. We'll be there. That was the doc. She'll see us next week. Hey, now. Think positively, all right? We talked about this. I know. We hardly talk about anything else. I keep telling you, it's not Rose that I'm worried about. Well, then what are you worried about? Look, she's gonna be fine. I just know it. What else matters? We matter, Ethan! You matter! You just won't. Mia, what are you talking about? Is there something you're not telling me? Come on, talk to me. Damn it. I have to take this. Tosi awkward. Mä tuntuu, että mä oon semmosena vähän kolmantena pyöränä tässä hommassa. Voi voi. Pikku 7 flashbackit. Puhelin soi. Ei hajua missä olla. About damn time. What's your status? Is the package safe? What are you talking about? Where's Chris Redfield? And Rose? Who is this? This is a secure channel. You are not authorized. Fuck. What the hell happened here? Se on hyvä kysymys. Hyvä kysymys noin niin kuin yleisesti, että what the fuck is happening in here? Mennään tässä hetki. Mä vähän koitan tarkkailla tuota previikkaa, joka näyttää vähän uhkaavasti siltä, että joudutaan vähän asetuksia säätämään kohta, mutta ei ihan vielä. Koitetaan saada tämä siihen pisteeseen, että päästään niin sanotusta prologista eteenpäin. Sitten ruklataan vähän nauhoitusten välissä ja lähetetään kakkososa. See shit, Captain. Sulkia. Joku tehnyt puutarhahommia. Kenties työnnellyt vähän ruumiita. Perus gardening stuff. No niin, siinähän se onkin sitten, mitä on syystä tai toisesta hangessa kottikärryllä työnnetty. Toinen, kolmas, neljäs, viides. Joo, ihan tonne. Ei, että on kivaa. Fun. Voihan että niin kun sulla menee aina niin sideways nää kaikki homma. Heti rupes Loot Goblin nimekän sisällä heräilemään. No kaikki, jes!
Hirttoköysi niin. No, not yet. Putki hommiakin tarvitsisi tehdä, mutta ehkä ei ole aika myöskään niitä. Nyt ruveta tässä väkräämään upsista. Nyt jos olisi B-luokan kauhuleffa, niin buh! Ei ollut ketä. Tässä on niinku, jos oli mukava ja ihana kävellä eteenpäin tuolla skutsissa, niin ai vitsi, kun tullaan tämmöiseen taloon ja sit vielä tämmöiset pikkusen verenkyllästämät portaat kellariin pimeyteen. Ai et, hyvin Capcom, hienosti teette, hienosti kaivatte ne Seiskan jättämät traumat esiin heti alkuunsa. Vähän jotain demonisen näköisiä ikoneita, jotka luo kanssa semmoista aivan ihanaa leppoisaa fiilistä. Se kaappi on pikkusen liian siinä niinku otollisesti, että hei, tsekkaappa tänne muuten. Tsekkaappa muuten tänne, by the way. Ja nyt kun käännyn ympäri, niin nothing. Ai, you son of a bitches. Oho, pitäisköhän juosta? Paistot sanoo juokse. Toisaalta, aha, siinä oli, aha, aivan, jees, just. Tuli sentään jo. Jees. Sitä se on itteä. Did all this. Ja sanoisin, että susi. Ja kenties vielä semmoinen vähän modattu kahdella jalalla kulkeva susi. Ihmissusi. Jes, nyt saadaan jo vähän juosta. Siitä tulee semmoinen voimauttava fiilis. Ui, aukeneeko siihen meidän? Where the hell am I? Meidän systeemi. Kyllä. Siinä on meidän village. Hei. Tehdään semmonen juttu, että tässä on nyt hyvä kohta. Mä enkä vähän kruklata noita asetuksia. Testataan, että onko se niin stutteroivaa tuo kuva, miltä se previkka näyttää. Ja tästä lähtee. Vielä on prologia vähän jäljellä, mutta oletan, että päästään vähän tonne nyt jo tsiigailee. Jatketaan siitä osassa 2. Ja te, jotka suht reaaliajassa kenties seuraatte, niin osia tippuu tässä tämän päivän aikana todennäköisesti jokunen jo meidän kanavalle. Ja muistakaa ehdottomasti tsekata myös ainakin Mikko miehen läpipeluu. Kyllä, Mikko is the man. Mikko on pro näissä hommissa. Ainakin sen perusteella, mitä minä olen hänen tekemisiään seurannut. Mutta käykäähän täälläkin paikalla katsomassa, miten noviisi kauhupelien pelaaja pärjää. Kiitos. Nähdään seuraavassa osassa. Ilmestyy tuonne ylös, kun se valmis on. Come on. Meikä on aika hypeissä tällä hetkellä.